Tervetuloa taas Petteri Sihvonen keskustelemaan jääkiekosta. Ollaan mielenkiintoisessa vaiheessa. HPK:n kausi oli ohi ja siellä finaalijoukkueet S, Tappara, A-junnut voitti Suomen mestaruuden, B-junnut, B2 myös, eli tämä nuorempi ikäluokka. Ja spekulaatiot HPK:sta käyvät kovina, jos aletaan purkamaan siitä, että ensinnäkin tästä HPK:n menneestä kaudesta, niin mitä jäi parhaana mieleen? No kyllä. Se ottelutapahtuma kaikkineen, niin se alkoi olla huikealla tasolla. Että tietysti ykkösasia siinä, että pelaajat pelasi hyvin, valmentajat valmensi hyvin. Ja sitten kuitenkin saatiin isot yleisömäärät ja sitten se, ennen muuta, että se yleisö alkoi osallistua siihen pelitapahtumaan niin sanottuna kuudentena pelaajana. Ja kaikkineen tämmöinen kasvojen kohotus ja sanoisin uskon palautus hämeenlinnalaiseen SM-liigakiekkoiluun. Varmasti näin oli. Pelillinen Antti, odotukset kasvoi kauden mittaan ja sitten kuitenkin tuli tyly lopetus tuossa Jyppi-sarjassa. Miten sä näet sen, että loppuiko siinä paukut kesken vai mitä tapahtui? No kyllä mä näkisin, että Ari-Pekka Selin ja valmennustiimi repi kaiken irti siitä pelaajamateriaalista, mitä siitä oli revittävissä. Ne on sitten makuasioita spekuloida sillä, että olisiko se pelitapa voinut olla vähän monipuolisempi ja sitä kautta hakea vielä enemmän menestystä, mutta se on aika turhaa spekulaatiota sen takia, että Selin valmentaa sillä tavalla, kun hän valmentaa, hän antaa ne omat kasvonsa ja se on tuollaista yrittelijästä perussuomalaista jääkiekkoa kaikkineen ja hyvä niin. Ja onko tässä nähtävissä myös niin, että nyt kun jäätiin tavallaan tuohon päästiin ihan sinne loppuun asti, niin tässä jää tavallaan yleisöllekin semmoista odotusta ja on sitten helpompi tätä rakentaa niin kuin portaittain tätä menestystä. Että jos se tulee kerralla, niin tulee mielellään se, että sitten onko yksi vauhti alaspäin, jolle on valmistautunut, niin se voi olla aika nopea. Tämä on hyvä kysymys ja mulla tulee ässät mieleen tästä, että ja miksei HPKkin. Tietysti HPK oli pärjännyt 2000-luvussa pitkään. Ja TPS. Niin, kyllä, että tulee tämmöinen niin kuin hissiliike ja sekään ei ole hyvä, että siinä mielessä tämä kausikin oli ehkä hyvä, että se jätti semmoisen sopivan nälän ja kutinan myös mennä eteenpäin. Että semmoinen hitaan kasvun puuro on tavallaan parempi kuin sitten, että heti kakkupöytään ja sen kirsikan kimppuun sinne. Että kyllä mä näen tämän hyvänä Hämeenlinnan jääkiekkoilun kannalta, että tuli menestystä, mutta ei vielä vatsaa sen tämän täyteen. Joo, ja jos miettii vielä sitä, että kun menestytään ihan huipusti, ollaan vaikka mestaruudessa tai sitten loppuottelussa, niin helposti käy niin, että ne odotukset jäävät seuraavan kauteen ja sitten tietää, että ne on niin mahtavat ja sitten helposti petytään. Et nyt mä uskon, että yleisö oli aika tyytyväistä tähän kauteen ja sitten totta kai se synnytti myös odotusarvoja, mutta ei kuitenkaan niin, että hopea olisi pettymys. Siihen en usko. Ei todellakaan, se ei ollut. Ja sitten se, mikä tässä on nyt hyvä, niin joukkue ei muodostu liian kalliiksi. Niiden pelaajien osalta, jotka siinä nyt sitten jatkaa, että aivan. Pienelle tai keskisuurelle seuralle suuri ongelma semmoisessa supermenestyksessä kullassa hopeassa on se, että sitten pelaajat agentteineen niin tietysti tietävät sen, että minkälainen heidän arvonsa on jatkoa silmällä pitää. Et nyt joukkue on niinku selkeästi ja helpommin kasattavissa. Aivan. Kyllä. Puhelinkin soi siinä välissä, mutta ei nyt vastata. Mä uskon, että varmasti se on hyvä kausi. No jos miettää, että oli hyvä kausi kaiken puolin ja tämän menestyksen kauden ja sitten kasvojen kohotuksen kruunas A-junnujen Suomen mestaruus ja B2, eli nuoremman ikäluokan mestaruus, niin olivat aika huikeita saavutuksia. Kyllä, ja sitä ei tajutakaan, miten huikeita ne on, että koska muuallakin tehdään viimeisen päälle kovaa ja hyvää työtä jääkiekon parissa, niin se osoittaa, että Hämeenlinnassa tehdään erinomaista työtä. No nyt meidän laitteessa on jotakin. Että pikkusen alkaa ääni pätkiä tässä. Että ollaan tiukasti paikalla. Onko piuhat vähän huonosti vai mikä sitten on? Tein mitään. Se taitaa olla tämä mun mikki, joka pikkusen vahisee tässä. Että sillä lailla kuuluu. Jos sä oot ihan. Mä yritän olla liikkumatta tehdä totemimaista analyysiä tässä. Joo, tosiaan. Ja kertoo myös siitä, että koko HPK-organisaatio on kilpailullisesti hyvässä iskussa. On. Ja täällä on semmoinen yhteinen tekemisen meininki. Timo Lehkonen on sinne junioreihin luonut tämmöisen yhteisen peli-identiteetin harjoitussapluunan. Ja Sami Sauren jo teki aikoinaan hyvää työtä valmennuspäällikkönä. Hän oli ehkä enemmän tämmöinen rekrytoija. Nappasi sieltä Antti Pennasen, nappasi Petteri Sihusen. Mutta nyt sitten
Lehkonen on vienyt vielä tämmöisiä... Virheitäkin on tehty. Kyllä, on, näin. Niistä toivotaan nyt kovaa kyytiä, että se on juuri näin. Ja mä sanoisin näin, että esimerkiksi B2, siinä tapahtui pelaajaliikehdintää. Joukkue pelasi niin sanotusti omilla pelaajillaan loistavan kauden siellä. Semmoisilla pelaajilla, jotka ei mahtunut vielä siihen vanhempaan B-junioreihin. Ja vaikka sitten tavallaan sinne tuli vahvistuksia tuohon loppuun, mutta niin tuli muillakin. Se on laki Suomessa, että aina käytetään parhaita saatavilla olevia pelaajia. Niin mä olevin vaan sitä, että se pelaamisen identiteetti on ihan sama siellä C-ssä tai siinä vanhemmassa B-ssä. Tai vaikka vielä alempaa nuoremmasta C-stä heitetään kavereita, mihin tahansa HPK-laisen joukkueen, niin osaa välittömästi pelata sitä HPK-laista jääkiekkoa. Ja se on suuri, vahva etu, se yhteinen pelaamisen identiteetti. Aivan. Kyllä siinä, miten sä näet sitten, että miten tästä, kuinka kova kynnys esimerkiksi näistä A-junnuista sitten nousta liigatasolle? Se ei ole niin suuri, kun vaan ollaan rohkeita ja nostetaan. Että kyllähän se nyt on nähty tässä, että kun niitä on semmoinen kourallinen poikia nostettu siihen, niin kun heille ei jouduta antamaan liian suurta ruutua ja vastuuta siellä, niin silloin se toimii. Mä muistan 2000-luvun alussakin, kun Jukka Jalonen ja Timo Lehkonen nosti sinne, he nosti aina yhtä, kahta, kolmea pelaajaa. Okei, ne ei ollut vielä silloin hämeenlinnalaisia, mutta sinne tuli uusia nuoria pelaajia, jotka kasvoi sitten, kun eivät joudu koko reppua ottamaan kantaakseen, niin sopiviin pieniin ruutuihin, jotka sitten vuosi vuodelta mahdollisesti kasvavat, niin se kynnys ei ole niin suuri. Ja ennen muuta tässä on tärkeää se, että täytyy tajuta, että mikä nyt Hämeenlinnassa on tajuttu, että se joku A-junioreiden huippupelaaja jossain Espoossa, niin se ei ole sen parempi kuin tämä meidän pelaaja. Aivan. Se virheen tehdään, tai niitä on monesti tehty, että otetaan sieltä muualta niitä, kun meillä on nyt niitä omasta takaa. Aivan. Joo, ja kun puhuit tuosta, että pelitapaa yritetään jo hyvin samankaltaiseksi tuolla, ja kaikki harjoitteet ja kaikki täytyy sitten kanssa olla samantyyppisiä, niin se kynnys nousta, niin ei tule niin kauheasti uutta, jos mennään sinne edustuksen pukukoppiin. Ei harjoittelu muutu kauheasti, ei käskyttäminen, eikä se koko se toimintakulttuuri ei muutu. Kyllä. Tämä helpottaa varmasti. Ne askeleet on huomattavasti pienempiä, ja mikä tässä on niin kuin paradoksaalisesti hauskaa, niin tietyllä tapaa HPK on C, B ja A juniorit pelaa mielenkiintoisempaa ja vivahteikkaampaa jääkiekkoa kuin konsana liigajoukkue, niin siinäkin mielessä sinne on tavallaan ihan helppo mennä, koska siellä pelataan vähän yksinkertaisemmin. Se tilanne olisi kamala, että jos junioreissa roiskittaisi ja sitten liigajoukkue pyytää kiekkokontrollia, mutta nyt kun tämä on pikkusen jopa toisinpäin tämä suhde, niin kynnys päästä sinne ja menestyä siellä ylhäällä, niin se ei ole niin suuri. Ja ilmeisesti myös tuo fyysinen harjoittelu alkaa olla sitä luokkaa, että siellä on sitten solukot kunnossa, kun mennään sinne liigatasolle. No se on näin. Siihenkin panostetaan tällä hetkellä ihan valtavasti. Että mä itse vapaa-aikana valmentelen semmoisia 2001 syntyneitä poikia. Meillä on ihan fysiikkavalmentaja siellä 11-vuotiailla. Mutta toki kai ei mitään punttia kiskota, mutta kun sitten työtä aletaan tehdä nyt ihan siellä niin kuin järjestelmällisesti, niin kyllä pelaaja on 18-vuotiaana valmis fysiikkansa puolesta jo astumaan SM-liigaa, etenkin kun se pelaaminen on siellä SM-liigassa vähän muuttunut, että se ei ole näistä kahvaamista. Et ennen vanha kun kahvattiin, niin siinä kohtaa ne nuoret pojat ikään kuin jäi vielä kakkoseksi aikamiehille, mutta nyt siinä suhteessakin onneksi ajat ovat muuttuneet. Aivan, ja tuo fyysinen harjoittelu on hyvin pitkälle, että haetaan niitä lajiomaisia kimmoisuutta, nopeusominaisuuksia, tämmöistä nopeuskestävyyttä, haetaan näitä, kun aikaisemmin oli siinä, että kuinka paljon rautaa nousi penkiltä. Joo, eihän meidän tarvitse katsoa, kun näitä vaikka Saku Koivua tai Ville Peltosta, kun ne 95 lähti NHL, niin nehän oli niin kuin semmoisia sumopainioita suurin piirtein. Nyt kun katsoo, niin pojat on laihduttanut itsensä, vetäneet painot ja nesteet alas ja kaikkea näin, että jääkiekko on muuttunut monessa mielessä tämmöiseen urheilullisempaan ja pelillisempään suuntaan. Kyllä. Jos sitten mennään tuohon seuraavaan kauteen ja miettiä sitä, että huhuja liikkuu, Viitaluoma KHL, kuka muu lähtee, Mika Järvinen Kärppiin, Ari-Pekka Selin KHL, SKA Pietari, tämmöisiä huhuja liikkuu. Onko sinulla parempaa sisäpiirin tietoa, että mitä itse asiassa tulee tapahtumaan? Itse asiassa ei ole. Mä aina näissä on kärsivällinen ja sitten odotan sitä tietoa, että annan ehkä muiden kaivaa niin kuin ennalta, mutta sitten analysoin sitten sen jälkeen, kun kuulen, että mitä liikehdintä tapahtuu, mutta siinä taitaa olla, onko Piispanen, Luomala, onko heidät yhdistetty Ilvekseen esimerkiksi näin, mutta mä näen, että tämä osasto on semmoista luonnollista poistumaa, että varmaan siinä niin kuin se on seuran ja
pelaajien yhteinen tahto, että tältä osin, onko Santavuore on vähän mietitty, että jatkaako hän. Nämä ei ole vielä semmoisia niin kuin kynnyskysymyksiä, nämä on hyvää luonnollista liikehdintää, nämä aukot kyllä Kerho pystyy paikkaamaan, mutta sitten siitä on kovia kysymyksiä on Viitaluoma ja miten kannattaako tuosta Selinistä nyt spekuloida, että hän itseään katkaisi siivet kauden aikana kertomalla pelaajille, joita hän täällä jatkaa, että joudutte minun naamaani kärsimään tässä. Viitaluoma kiistatta on, se on kova menetys, jos siitä joukkueen ykköspelaaja johtaja, jonka varaan oikeastaan tällä hetkellä koko joukkue tietyllä lailla nojaa lähtisi. Näin itse samalla tavalla, ja siinä on henkinen kynnys. Hän on selkeästi henkinen johtaja sillä tavalla, että hän ottaa vastuuta joukkueen menestyksestä, tekee valtavasti töitä, ja on myös osaava pelaaja ylivoimissa, ja näin on erittäin vaikea korvata. Kyllä, ja sitten tietysti toinen paikka, mikä on aivan elintärkeä, on tämä maalivahtikysymys, että siinäkin hän on huhuttu, että pakka menisi kokonaan uusiksi, ja Juuse Saros nostettaisiin ainoreista, mutta että kuka on sitten se ykkösveskari, niin siinä pitää olla tarkkana, mutta mä uskon, että nuo Kerhon hankkijat ja nämä ammattimiehet on siinä suhteessa todella hereillä, on oltava hereillä. Joo, osaavat tehtävänsä ja kyllä hyviä pelaajia liikkeellä, mutta se on aina se riski, kun tulee tämmöinen vaihdossa tärkeälle alueelle, että onnistuuko, sopeutuuko tämä pelaaja just tähän joukkueeseen. Joo, mä oon vähän haistelemassa, että siellä tämä on harkittu siirto, tätä on pitkään mietitty. Mä kuulin jo tuossa varmaan joulun kieppeissä, että siellä Mika Järvinen esimerkiksi ei jatkaisi HPK:ssa, niin kyllä tätä on mietitty. Mutta siinä ei saa tulla minkäänlaista hutia. Et mä uskon, että tässä on maalivahti valmentaja Lehtosella on sormet pelissä, että hän saa sinne varmaan, tai hänen on pakko saada haluamansa mies tolppien väliin. Tietää, mitä on. Selvä, jos mennään sitten tähän itse asiassa tähän loppuhuipennukseen, eli finaaliin, Tappara Ässät. Miltä tämä parivaljakko näyttää sun silmissä? Se on hieno klassinen parivaljakko, joka on pari kertaa jo SM-liigan historiassa lyönyt yhteen finaaleissa. Tämä on hieno asia pienille ja keskisuurille seuroille, että sieltä tuleekin Ässät ja Tappara, ja kukaan meistä ei osannut veikata, että tällainen olisi tämä loppuottelupari. Kaksi hienoa perinteikästä seuraajaa. Näkisin ennalta, että luvassa on kovat finaalit, jotka ei ratkea ihan suoraan todellakaan neljässä ottelussa. Niin näin, jos ajattelee tätä Ässien lentoa. Ässät oli vuodenvaihteen jälkeen muistaakseni 12. Ja Kivi oli siinä, Kivi meni kertomaan sitten jo, että hänet voidaan vaikka sitten erottaa, että jos ei mitään vahvistuksia tähän joukkueeseen eikä muuta tule. Ja siinä vaiheessa tehtiin ilmeisesti vaihtoratkaisu, eli Pekka Virta tulee sitten Ässien valmentajaksi. Ja sen jälkeen, kun tämä julistus on annettu, niin joukkue rupesi pelaamaan. Mitä 8-19 voittoa putkeen vai? Tai ainakin ilman häviötä. Joo. Että tämä on huikea. Joo, tämä on tuhkimo tarina. Siinä mä oon sitä monelta puolelta pyöritellyt ja penkonut ja perannut. Niin tietysti kyllähän tämä on semmoinen niin kuin tietynlainen hengenvoittomateriaalista, että sitä ei kärsi millään lailla niin kuin aliarvoista henkeä, mutta sitten fakta on, että mä tiedän sieltä sisäpiiristä, että Kari Kivi päätti tietyllä lailla yksinkertaistaa sen pelaamisen ja lähti itse asiassa sillä 2006 sapluunalla, minkä HPK sai finaaleissa silloin, sillä samalla pelillä, jonka arkkitehti itse asiassa Kivi oli jo yhdessä Mika Toivolan kanssa 2006. Ja Kivi siellä hetken jumpitteli, oli todella suivaantunut, kun ei saa jatkaa ja kärsi sen oman tuskansa ja sen jälkeen kuulemma vapautui valmentamaan, tuli rennommaksi ja ajatteli, että mitäs tässä on enää menetettävää. Tämä on ihan huikea tarina nyt sitten. Toimi hyvänä ratkaisuna ja samanlaisesti Tappara oli siinä pudotuspeliviiva alapuolella suurimmaksi osaksi aikaa, tarkoittaa siinä kuuden parhaan joukossa. Niin ei ollut kuin vähän loppu. Taisi olla viimeisellä neljänneksellä vasta, että hyvin voimakkaan nousujohteinen. Jos vaakaa kallistaisi kumman joukkueen puoleen? No jos Parkov junior ja Connolly olisi ollut vielä kehissä, niin se olisi ehdottomasti Tapparelle, mutta nyt pikkusen ne pelaajan vastaan pelaajan vertailussa, niin se materiaaliero ei ole enää niin huikea Tapparelle, mutta kyllä mä edelleenkin olisin taipuvainen kääntymään Tapparan puoleen. Et Jukka Rautakorpi on tehnyt järjestelmällistä hyvää työtä nopeasti vuodessa. Mutta Ässät on yllätysvalmis tietysti. On, ja kyllä mä uskon aika hyvin siihen, että se heidän tapansa pelata
niin se pysyy niin tasaisena, siihen tulee virheet on minimoitu. Toisaalta sitten on tullut hyökkäyspeli myös se, että siellä on selvästi tämmöisiä kahden, kolmen kiekosiirron kombinaatioita, että tähän on vaikea ja pystyy peluttamaan tasaisesti neljää kenttää tämmöisessä pitkässä sarjassa, varsinkin tämän, kun mietitään, että on pelattu jo paljon, niin mä kyllä Tapparan puoleen kääntyisin kanssa, tästä ei riitaa saa. Että ei saada, joo. Toivon kyllä, vaikka juuret on tuolla Rauman puolella, niin toivon kyllä Ässien pärjäävän. Ässät on ollut aina semmoinen niin kuin erittäin rakas vihollinen, koska Ässät ei ole mitään suuria rahataustoja. On aina ollut halpa joukkue, ja se perustui semmoisiin asioihin, mitä jääkiekossa mä pidän niin kuin tärkeänä, siihen taisteluun, yhteishenkeen, hurmoksen synnyttämiseen. Ne on kaikki semmoisia, mikä tekee tavallaan suuren joukkueen. On hieno katsoa sitä, ja nytkin, mitä siellä on ollut hallit täynnä ja valtava tunnelma, niin kyllä mä annan sille erittäin ison arvon, ja toivon kyllä, että tämä veisi niin kuin pitkälle, tämä Tapparan systemaattisuuden yli mentäisi tällä hurmoksella. Eli voidaanko me tiivistää, että se on porilainen hulluus haastaa tapparalaisen systemaattisuuden? Tässä hyvin pitkälle tämä on. Ja sitten on mielenkiintoista myös yksilöt. Että jos ajattelee, että jos siellä nyt on Parkkova, kun oli koko ajan pois, niin sitten, että miten Ville Nieminen, minkä hän on tähän mennessä kantanut hyvistä roolia. Jaksaako hän kohdistua, kestääkö pää, että ei lyö yli? Kyllä, ja sitten mä kattelin Niemistä tarkasti, niin hän oli hetken aikaa vähän hukassa, kun siinä oma poika oli pois siitä keskushyökkääjän tontilta, mutta nyt Nieminen on sitten kyllä selvästi toipunut siitä. Ja Rautakorpi on niin hienosti rakentanut tämän palettinsa, että vaikka siellä on nämä yksilöt, jotka nousee esiin, Nieminen ennen muuta, Koskeranta ja näin, mutta se on kuitenkin tietynlainen kollektiivi, että se ei välttämättä vaadi sitä, että kukaan joutuu määränsä enempää ylittämään itsensä. Et mä en näe Niemisen osalta tässä mitään ongelmia. Niin se ei varmaan paineistu sillä tavalla, kun miettii jotain Ase Vedon Lukossa. Kaikki katseet häneen kohdistuu. Kyllä, ja se menestyy. Ja kun hän selvästi väsyy, jos katsotaan liikkuminen väheni, niin myös tulos väheni. Niin tämä oli lopputulos, eli Lukko oli kuitenkin sitä aseet. Kyllä, ja sitten siinä oli se, että Tappara kollektiivisesti puolusti sen Ase Vedon ja kumppanit siitä niin kuin pelin ulkopuolelle. Niin kyllä se sama muuri tulee olemaan Ässillä edessä murrettavana tuossa, mutta äärimmäisen mielenkiintoinen ja hieno päätös tälle vaiheikkaalle SM-liigakaudelle tullaan näkemään tässä. Kyllä, ja nostaisin vielä, jos pelaajista keskustellaan, niin esimerkiksi Aki Uusikartano, mikä on varmasti liigassa yksi aliarvostetumpia pelaajia siihen nähden, mitä hän tekee kokonaisuudessa joukkueen eteen. Hän pelaa molempiin suutiin tasaisesti, ja se hänen pelin tasonsa ei heittele paljonkaan. Jos katsotaan niitä ratkaisevia tilanteita, mistä ne syntyy, niin hän on ollut aika suuri tekijä tuossa Ässien joukkueessa. Se on ihan totta. Ja sitten yleensä kun mestarijoukkueita katsotaan taaksepäin, niin sieltä löytyy Aki Uusikartanon tyylisiä pelaajia, jotka on tällaisia varmoja suorittajia. Ei ihan häikäisevimpiä tähtiä, mutta pelaamisen taso on aina joku, mistä kun häneltä jotain tilaa, niin sen aina valmentaja saa Aki Uusikartanolta. Ja mielenkiintoista on myös sitten Joel Armia ja Eero Elo. Molemmilla on valtava potentiaali. Elo ei ole päässyt ihan siihen iskuun, mitä odotin, että se pääsee Ässien paidassa heti, kun siirtyi Raumalta penkkimiehenä sieltä, niin siirtyi suoraan kakkoskenttään ja pelaa ylivoimaa. Mutta mä uskon, että nämä nuoret miehet, tämä uusi kokemus, tämä finaalissa pelaaminen, tämä uusi kokemus, mutta molemmat on henkisesti semmoisia pelaajia, että mä uskon heihin aika vahvasti, että he tulee vielä nostaa tasoa ja tulee tekemään ratkaisuja. Joel Armia on tällä hetkellä ihan hirmuisessa lyönnissä. Että siinä pojassa tavallaan niin kuin symbolisoituu ja vertautuu se myös se Ässien nousu. Että Armia oli todella vaatimaton kauden alussa, mutta sitten menestyksen myötä, kun onnistumiset ovat ruokkineet onnistumista ja tuottaneet itseluottamusta, niin Armia on tällä hetkellä niin kuin ton finaalisarjan yksi potentiaalisimpia yksittäisten pelien ratkaisijoita. Ja sitten mitä tähän Eloon tulee, niin hän on semmoinen pikkusen vielä köyhän miehen Armia. Kyllä. Molemmat on isoja, pitkiä, raitilta pelaavia poikia. Niin mä aina välillä hetkellisesti saatan sekunniksi sekoittaa, että katson, että mitä se Armia nyt tekeekin, niin mä huomaan, että se on se Elo. Et mielenkiintoiset kaksi nuorukaista on tuossa Ässien rosterissa. Entäs sitten maalivahtiosasto, Metsola Raanta? Se on tasan tällä hetkellä ennakkoasetelmissa, että
Mähän olen heittänyt vähän niin kuin huumorillakin, että Raanta vielä sulaa tänä keväänä, mutta ei se näytä sulavan. Että ne on kaksi hienoa huikeita veskaria. Ja samoin kuin äsken puhuttiin Uusikartanosta, niin kun katsotaan, puretaan taaksepäin, niin menestyvillä joukkueilla löytyy aina sitten kaksi maalivahtia, jotka antaa illasta toiseen mahdollisuuden joukkueelle voittaa. Jos sitten mietitään vähän niitä heikkouksia, aloitetaan vaikka Tapparasta. Mikä se Tapparan heikkous on? No se on tietty semmoinen monotonisuus ja ehkä kyvyttömyys poiketa siitä tehdystä suunnitelmasta. Ja tämä palautuu tietyllä lailla päävalmentaja Rautakorven persoonaan. Ja sitten taas, jos ajatellaan, mikä on mahdollisesti ässien heikkous, niin ässät on pelannut periaatteessa tällä kaudella kahta eri jääkiekkoa. Eli ne lähti sillä kiekkokontrollilla, nyt ne on nopeuttanut sitä pelaamista. Ja mä näen, että se pohja tälle nykypelaamiselle, se ei ole niin kestävä kuin mitä nyt luullaan ja tuntuu. Että se voi olla, että se Tapparan kone jauhaa ne heikkoudet siitä esiin. Joo, ässien heikkouksiin itse näen sen, että kun ne pelaavat valtavalla tunteella ja se palo ja hurmos, niin miten tämä kontrolli säilyy varsinkin tämmöistä joukkuetta vastaan kuin Tappara, koska Tappara katsoo ne virheet hyvin tarkasti, mitä tulee. Jos siellä on, mennään innokkaasti, rynnätään syvälle, karvataan rohkeasti, mikä nostaa innokkuutta, se tarkoittaa sitä aina, että siinä kun mennään vikaan, niin siellä ollaan 20 metriä karussa niitä karvaajia silloin. Ja saattaa muodostua ylivoimahyökkäyksiä. Niistä Tappara on, niin kuin puhuisin just tästä 2-3 pelaajan kombinaatiosta, kiekko liikkuu nopeasti, ne on tavattoman hyviä, kun ne pääsee ylivoimahyökkäyksiin. Kyllä, että, ja mä luulen, että Tappara ei sillä lailla Jypin tyyliin provosoidu pelaamaan, että sehän oli Tappara, Ässien ja Jypin sarja oli tämmöistä niin kuin nuorten miesten amok-juoksua, missä mentiin niin kuin ihan hulluuden päälle päästä päähän, ja fakta on se, että se on myös aika raskas pelitapa, että, mutta mä arvelen, että tässä tulee taktisempi sarja, mitä ehkä näistä muista aiemmista sarjoista, koska perustilanne on se, että Tappara ei provosoidu lähtemään oman pelaamisensa ulkopuolelle, niin tämä väistämättä aiheuttaa myös SC-leirissä sitä, että täytyy miettiä tarkasti, miten pelaavat. Kyllä, mä näen tässä sen, että jos puhutaan Tapparan heikkouksista, se on ehkä se vähän samankaltaisesti, mitä itse ajattelit, niin siellä tavallaan, niin jos ässät pääsee niin kuin siinä pelillisesti niskan päälle, henkisesti yliotteella, niin se kontrolli lisääntyy tavallaan mielellään siinä tilanteessa, jolloin sitten tavallaan annetaan vaan asemia toiselle, suojella omaa maalia, katsotaan tarkasti, ettei tehdä virheitä. Ja silloin ei tavallaan, silloin täytyisi ottaa tiettyjä riskejä ja vapauttaa sitä peliä, jos ollaan alakynnessä ja ollaan maalin kaksi tappiolla. Ja tämä on mielenkiintoista nähdä, että miten Tappara tavallaan rohkeuttaa sitä peliä, vai junnaako sitä samaansa, ja mielellään tulee sitten tosiaan tämmöisessä, tulee jos painotetaan niitä, että ei saa tulla vastustajan ylivoimahyökkäyksiin, ei saa tehdä virheitä omassa päässä, se jyskyttää täällä, ja silloin se toinen puoli jää pois. Se on tasan tarkkaan, nyt sä tavallaan niin kuin syvensit sen, ja kuvasit, mitä mä sillä tarkoitin, tämä on niin kuin kaksiteräinen miekka, että on hyvä, että kaikissa olosuhteissa pelaa barcelonamaisesti sitä omaa sapluunansa. Mutta sitten taas saattaa olla hetkiä jossain sarjan sisällä yksittäisessä pelissä, millä merkitys on tosi suuri ja joutuu alakynteen, että pitäisikö pystyä sitä tunnetta mobilisoimaan enemmän siihen pelaamiseen. Ja siitä mä en ole ihan varma, että onko Tapparalla tätä kykyä niin kun liikutella sitä tunnetasoa, voimistaa sitä, padota sitä. Patoavat kyllä, mutta pystyvätkö voimistamaan? Tämä jääkiekko on taktinen peli, mutta siinä myös tämmöiset henkiset asiat ratkaisee aika paljon, tai sitten ne mieliala-asiat, että joskus hyvin rohkeilla ja sitten laskennallisesti tyhmälläkin tavalla saatetaan tuottaa isoja voittoja, mutta siinä on aina riskinsä, että mitä suurempi mahdollisuus voittaa, niin se suuremmat on riskit, vähän niin kuin kasinopelissä. Se on tasan tarkkana, ja tämä tavallaan kuvaa aika lailla sitä ässiä nyt tätä huikeata kevättä, että siinä on menty tietyllä lailla koko ajan riskirajoilla, ja välillä ne todennäköisyydet ei välttämättä ollut puolella, mutta silloin kun todennäköisyydet ei ole puolella, niin silloin tullaan siihen, että jos se henki tavallaan korvaa sitä, tai lyö materian niin sanotusti. Niin Sillä on, näkisin näin, että Sillä on niinku sitä potentiaalia nimenomaan tällä henkisellä puolella, ja sitten saada tämä hullu spiritti päälle sitä enemmän, mutta toisaalta siinä on aina ne riskinsä, että Tapparalla on tämä kontrolloiminen. Saa nähdä, että tässä on hyvin mielenkiintoinen asetelma, että miten tässä niin kuin käy. Toivon ässien voittavan. Mä en toivo kummallekaan, mutta mä odotan hyvin mielenkiintoista sarjaa. Tuun seuraamaan silmä kovana joka ikistä ottelua. Näin varmasti teen minäkin.
Kiitos Petteri Sihvonen ja jatketaan näitä keskusteluja ja sitten katsotaan, miten tuossa finaalisarjassa rupeaa käymään. Kiitoksia. Kyllä. Tätä aikaiseksi saadaan. Kyllä, kyllä. Loistavaa.